Have a talent, a wonderful thing. 'Cause everyone listens when I start to sing. I'm so grateful and proud. All I want is to sing it out loud. So I say thank you for the music, the songs I sing. On siipen saanut monta kertaa, saattaa aina uudestaan, kaikki niin mä annan, että saa taas kärsiä. Jälleen on yksi tässä, seison tien risteyksessä, kohta voimat loppuu, viikon onni kääntyy. Sä nuoleen aivan, kerät sun tavarat, äitille kuvatusta koirasta. Niin. Nam nam. Sorkat. No niin, turrit tänne. Me mennään tänään Turrilaan. Mä menen tälleen, kun mulla on niin paha darra. Mä menen tälleen. Aada ja Senja, haluatteko kakkua kahvia? Ei. Pitäisköhän sit maalaa? Vaikka sä vedät niinku viinanen äijä, Luontodokumentti. sellainen vika, että sä oot vaan hyvä urheilija. Viinaset nuoret. Hei veit. Sporttaamassa. Nyt vois viinanen. Mä valmistuin. Suunnitelma. Nyt spoilataan meidän suunnitelma. Me otetaan tää, sen ja me mennään nyt polttaa tätä Rassan kanssa tuohon pihalle. Onks Ja se sytkärit tässä? En mä tiedä. Sitten sä et saa koskaan tietää, että me poltettiin sun röökiä. Rassakin polttaa ihan vaan sen vuoksi. Elastinen, kuka ei räpännyt tälleen? Silloin kun mä olin snadi, kukaan ei räpännyt suomeksi. Ja nyt räppää. Ja isoin leveleil. Areenan leveleil. Meidän lähtee freestyle. Riku, meidän pikku tiku, Bämien kuningas, sä oot uit tekilas, vapaus, ylioppilas, uus pussei, sulle on kuules, joku kuus. Poistaa läpi niinku kuu. Juu. Potkiaispeto. Ulvoo. Abieliitti. Se palvoo. Tänään se valvoo. Hajota. Tai lyö sen kalloa. Buu! Ne oli oikeesti hauskoja. Ei minä. Mitä sulla on sanottavaa sun lapsille?
I saw the best minds of my generation destroyed by madness. Okei. Tulevaisuuden lapset. Mä tiedän, että teitä on ainakin 5 tai 4. Entä se jalkapallojoukkueelle? Niin, jalkapallojoukkueelle, mutta vähintään. Joo. 5 tai 4. Mä uskon teihin. Ja mä rakastan teitä. Ja tärkeimpänä, älä vihaa ittees! Jääkaappi, Harry Maguire, mahtava pelaaja, englantilainen, Juise on rakkauden ammattilainen, mut meitsi on vaan Ota niin ne loput sieltä. Kaada ne sun... Juu. Ihan ne voi onke. Levi! Pumppasitko Naato? Juu. Nyt menee uusi passi, niin se on vaikeampi kopioida. Mutta jos sä vaan teet vanhasta passista, niin vanhasta niin ajokortista niin kopioida. Se on silti käyttää sitä. Mut vanhasta ajokortista menee vanhasta. Joo. Mut sä voit... Oriveden juhannus on tapahtuma, joka jää mieleen pitkiksi ajoiksi, vaikkakin osin eri syistä kuin perinteiset juhannusjuhlat. Kuvitellaan aurinkoinen juhannusaatto, järven rannalla kohoavat koivut ja ilta-auringon kultaamat maisemat. Joku toi mukanaan pullon tekilaa. Ehkä ajatellen, että meksikolainen hetki sopisi hyvin yhteen suomalaisen yöttömän yön kanssa. Oriveden juhannus, vaikka siihen liittyykin tällaisia hetkiä, säilyy muistossa paitsi näiden äärimmäisten kokemusten vuoksi myös siksi, että se edustaa juhannuksen perimmäistä tarkoitusta. Kokoontua yhden, nauraa, laulaa ja kokea elämän kaikki puolet, niin hyvät kuin huonotkin. Se muistuttaa meitä siitä, että juhannus on paitsi yöttömän yön juhla, myös hetki siitä, jolloin jokainen meistä on vain ihminen, virheineen ja inhimillisen heikkouksineen. Filosofista. Jos asuntoa luonnehditaan kaurismäkeläiseksi, niin se meinaa, että kukaan ei käy siellä. Splash!